No tässä nyt. Näin. Näin ikkä. Se, jos se otetaan tästä näin. 1, 2, 3. Se menee kato kädellä. Ja nyt kun se ottaa 1, 2, 3. Mut kun se meni tuonne varmaan. Ei. Kato kun se saattoi mennä jopa tännekin. Täältä. Ja sitten voihan sen pistää, kato tällä viisikin, tähän reilus, kun pistää tähän kätteeseen näin. Ja nyt se voi tehdä kuinka hitaasti, kato, nyt ei voi laittaa mihinkään sitä. Me ollaan se taito puolisesta on. Joo, ja taas se tulee tuolta, ja sitten ehkä tulee sieltä tämän. Tulisiko se, kato, tuohon? Arskan pitää ruveta tarkemmin, kun aamulla lähet, niin katot mihin niitä rahoja laittelet. Kyllä, se koko ajan, kun mä oikein hitaasti, niin no ei se pois siellä olla. Tuonne. Ei se siellä ole. Ei se mitenkään voi. No, ei se suolla suoraan ollut, kato mitään. Ei se minun kukkarusta sitä ostanut. Jos minä teen sen näin, että se mitä tosta. Nyt se meni tonne. Niin, kato voi, siis täältä se kutsu silti. Mitä voisi? Hyvä. Aatteet läpi se ottaa. Mutta edelleen Arska, niin kyllä sun kannattaa aamulla katsoa vähän, että mihin rahas laittaa. Niin kun lähet, niin... Kukkaro vai kannattaa ottaa mukaan ensin. Hyvä. Kahvirahat tippuu palttoon. Niin joo. No, annanpa, pannaanpa vielä tähän tämä koko seurueen mukaan, niin näkö, että pääsee. Voihan me vielä tehdä tämän... Annanpa nyt sitten purkkiin vielä yksi tai temppu sieltä, annahan tulla vaan. No niin. Mulla on aina tämä... Tää linkkari sattuu mukaan, niin minä ajattelin, että kun mulla on kaksi linkkari, toinen on sellainen keltainen ja toinen tämmöinen. Niin minä tykkään sitä keltaisesta enemmän. Niin. Niin, on keltainen. Ja katsot nyt, taas se vaihtaa väriä. Ja sitten se voi vaihtaa hirmu nopeasti. Niin. Ja tuota ei Maximarketista, kun mistä tuosta ei, Stellasta, ei, kaupasta ei tajua tuota linkkaria ei, saa. Eikä Hongkongista kohtaa. Hyvä. Vaihtuu se tässä käissäkin, katsot ihan. Hyvää huomenta, hyvät herrat ja laitinen. Joo, herrat. Hyvä, kiitoksia.